Tiedätkö mitä? Mustanaamio meni nakkikioskille ja tilasi lihikseen ja myyjä kysyi, että tuleeko kaikki mausteet. Mustanaamio vastasi, ei. Mitä? Mitä vittua? Toi oli ihan vittu hyvä! Mitä? Älä. Sanotko uusiksi sen vitsi? Meni vähän Mustanaamio. Mustanaamio. Etsin ulos. Mikä se on? Vaarakkaamien salaisuus. Mustanaamio meni nakkikioskille ja tilasi lihikseen. Vissiin tilas se vittu. Se on kova jätkä tilailee. Aika... Ei vittu mikä meni läppä. nakkikioskille ja tilasi lihikseen. Myyjä kysyi. Se kysymys. Kerro ihmeen syyt. No niin, kerro nyt se loppuun. Myyjä kysyi, tuleeko kaikki mausteet. Mustanaamio vastaa, ei. Mitä vittu? Oi vittu. Mitä vittua ihan oikeesti hei? Mustanaamio tilas liikseen kysyttiin, että tulee kaikki mausteet. Ei! Ihan vittu hyvä läppä. Siis ihan oikeesti mitä helvettiä. Mikä toi vitsin idea oli? Mä tiedän. Löysin netistä vaan kun hain mustanaamio. Johan saat googlettaa.